Ja todella aloitetaan siitä kaikkein tärkeimmästä tietyllä tavalla siitä pohjasta, eli nuorisourheilusta. Meillä on myöskin illan palkintojen jakajat, pitkällisen pohdinnan, valinnan, miettimisen jälkeen olemme päätyneet seuraaviin valintoihin. Illan palkinnot tulevat jakamaan Suomen Urheiluliiton puheenjohtaja Ilkka Kanerva ja Suomen Urheiluliiton toimitusjohtaja Antti Pihlakoski. Ja todella tämän 99 vuoden menestyneiden palkitseminen on hyvä aloittaa sieltä, mistä kaikki lähtee liikkeelle. Kiitoksia ja toivottavasti arvoisa yleisö jaksatte koko illan tässä läpyttää. Täällä on hienoja palkittavia ja se jatkuu seuraavalla eli nuorisotapahtuman palkinnolla. Palkittavaksi tällä kertaa osui Auliksen olympialaiset, Kaipolan Vire, Jämsä ja palkinnon tulevat noutamaan Aulis Sihvo ja Rauno Kotkajuuri. Tapahtuman isäntä on jämsäläinen Aulis Sihvo ja tämä tapahtuma on toiminut jo upeat 30 vuotta. Siitä voisi vähän antaa vaikka uusia aplodeja. Ja hymyä huule. Aikuisten urheilijat ovat vielä vaille palkintoja. Söderström sen sijaan tulee erittäin komealla kantavalla askeleella ylivoimaisessa johdossa. Toivotaan, että Rantasen kohdalla kyse on vauhdin jaosta. Ehkä hän vielä piristyy, nimittäin muuten sijat 2, 3 ja 4 ovat menossa tässä Ruotsiin. Minna Kallio vielä taistelee. Söderström hieman kangistuessaankin ottaa ylivoimaisen voiton. Minna Kallio taistelee ja nyt Rantanen tulee myös ja nouseeko? Nousee viidenneksi, Söderström ykkönen, kaksi seuraavaa asiaa Ruotsiin ja sitten Rantanen jakaa voimansa sikäli oikein, että pystyy yhden ruotsalaisjuoksijan tuossa ohittamaan ja katsokaa aikaa, 52.45. Se alkaa olla jo kansainvälisen tason hätäkierrosjuoksu Petra Söderströmillä, joka parantaa ennätystään. Vuoden pikajuoksija Petra Söderström. Yksilöurheilussa kansainvälisen huiputason saavuttaminen ei onnistu yksin lahjoilla. Urheilijan on kyettävä harjoittelemaan riittävän paljon ja oikein, mikä edellyttää harjoittelun jatkuvaa uudistamista. Ja se taas ei onnistu ilman raudan lujaa tahtoa ja mielikuvitusta. Petra on noussut koko ajan kohti hyvää eurooppalaista tasoa ja on ollut esimerkkinä sitten kaikille suomalaisille pikajuoksijoille. Toivotaan, että Petran tahti jatkuu myöskin tästä eteenpäin samanlaisena. Ja Petraahan valmentaa Rune Steenman, vuoden moniottelija. On tänä vuonna Tiia Hautala. Ja nyt sitten Tiia Hautala. 184 korkeudessa, riman korkeus, Tiia Hautalan ennätys ja siitä yli 184. Tiia Hautala tekee loistavaa sarjaa. 184. Hautala johtaa vielä tätä ryhmää B. Denis Lulis Euroopan mestari henkilökohtaisella ennätyksellään, kuten Hautalakin 184. Eunice Barber samassa tuloksessa, joten Tiia Hautala Denis Lewisin ja Eunice Barberin kanssa samassa vauhdissa korkeushypyssä. 1029 pistettä tulee tällä ja kun tekee ennätyksensä korkeushyppyyn nimenomaan tähän ottelusarjan kärkeen toiseen lajiin, se tietää hyvää. Ja 1.43. Tiia Hautala, Porin yleisurheilu. Budapestin Euroopan mestaruuskilpailun jälkeen aika moni urheilun asiantuntija sanoi ja arveli, että Tiia on saavuttanut jo uransa lakipisteen, mutta Tiia tunnetaan tunnollisena harjoittelijana ja hän ei antanut periksi. Ja myöskin valmentajan vaihdos on tullut selvästi uutta elämää Tiian urheiluun. Ja siitä kertoi tämä hieno tulos Sevillassa. Tiia lisäksi kutsutaan myöskin lavalle hänen valmentajansa Risto Koskinen. Kokeillaanpa saadaanko me hei mitään tuosta Tiiasta irti. Otetaan tämmöinen vähän kansainvälinen meininki. Oikeastaan sitä käytetään häissäkin aika paljon. Lähdetään menemään. Puhe! Puhe!
Puhe mukaan. Puhe. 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 Ei kuulu! Joko Tiia tällä uskaltaa puhua? Kiitos, kiitos, hyvät ihmiset, että taputitte mulle. Tässähän on olo ihan niin kuin Oscar-patsaan saajalla. Tai no, jos hieman tarkastelee puitteita, niin ehkä Jussi Patsas olisi lähempänä totuutta. Mutta sitähän urheilu on suurta viihdettä, kuin esimerkiksi näyttämötaidekin. Ja urheilua voidaan verrata tosiaan näyttämötaiteeseen. Tämä on oikeastaan sirkusta ja urheilijat ovat sen sirkuksen pellejä. Mitä urheilu sitten tarjoaa tavalliselle ihmiselle esimerkiksi TV-välityksellä? No se tarjoaa ilon ja riemun hetkiä. Se tarjoaa tiukkaa keskittymistä, tiukkoja ilmeitä, ehkä tiukkoja peppujakin. Se tarjoaa myöskin epäonnistumisen kyyneliä ja pettymyksen karvasta kalkkia. Ja ehkäpä siinä joku äityy analysoimaan ja filosofoimaan omaa suoritustaan ihan syvällisestikin. Elikkä urheilu on toisin sanoen elämä pienoiskoossa. Ja anteeksi. Usein ihmiset taikka urheilijat joutuvat ihmisten silmätikuksi sekä hyvässä että pahassa. Ja tästä muistuu mieleen tapaus. Eräs henkilö tuli sanomaan eräälle urheilijalle, että minkä takia sinulla on suun pielet alaspäin, kun TV:ssä olet niin iloinen. Ja heräsi vaan kysymys, että onko se tämä TV-tarjoama kuva ainoa osa tästä urheilijan persoonasta, mikä hyväksytään, vai saako ihminen olla oma itsensä myöskin pahoinakin hetkinä. No, siitä en sano sen enempää, mutta totean vaan näin, että ehkä siellä kilpakentillä kannattaa esiintyä ihan omana itsenään, vailla mitään roolihahmoja. Ja haluan sanoa myöskin sen, että oli se sitten surun tai ilon päivä, ja varsinkin jos on ilon päivä, niin se kannattaa näyttää siellä kentällä, koska me urheilijat olemme esiintyjiä siinä, missä näyttelijätkin. Ja silloin kun siitä tehdään ilon päivä ja se näytetään, niin silloin se on suurta juhlaa. Hyvä risteilyväki, hyvät urheiluystävät, tehdään urheilusta juhlaa, tehdään elämästä juhla. Kiitos. Tiia Hautala. Aki Parviainen vuoroon, viides heittokierros, ja tämähän on ollut Akille hyvä heittokierros. Kalevan kisoissa hän heitti viidennellään voittotuloksen 87-55, ja nyt koko takakaarre mukaan Aki Parviainen. Hänen on tällättävä sinne 87 metriin mieliäksi mitaleille. Katsiudis 89-18, Seljesli 87-67, Fagernes 3. 86-24. Nyt Aki Parviainen kiskaisi 87-8 metriin korkealta lähtöön, ja nyt kun menee pitkälle, siinä se on! Viides heittokierros, ja Aki Parviainen taitaa pelastaa Suomen sittenkin mitaleille seitsemäksissä maailmanmestaruuskisoissa. Siinä oli tälli, jossa voi olla, että moni ei tämän kilpailun aikana enää toivo. Ai, hyvin pysyy jalka, maailmantilaston ykkönen vapisuttaa keihästä kärkeen 89-52. Onko Suomi ottamassa jälleen kultaa keihän heitossa? Ja Hirvonen, ai, mitkä tuuletukset. Ja Suomi otti kultaa, vuoden yleisurheilijaa. Aki Parviainen, Joensuun kataja. Ja oli kevyttä tavanaa, kun pojat kantoi lavalle. Ja samoilla lämpöisillä, samoilla aplodeilla kutsutaan lavalle myöskin mies, joka tuuletti äsken katsomossa sydämensä pohjasta, eli vuoden valmentaja Jarmo Hirvonen.
Ja Aki, kerrotaan kaikille vielä, palkitaan myöskin myöhemmin eliittikisasarjan voitosta Salora TV:llä ja kunnia kirjalla, mutta nyt sitten vuoden yleisurheilija Aki Parviainen. Kuulumiset. No, kiitos. Siinä on tärkeimmät. Me ollaan näköjään ihan yhtä hiljaisia poukia molemmat. Kyllä, että muutamat juhlat vietetty ja nää vissi olis tän syksyn viimeiset melkein, että maanantaina pitäis päästä niinku työntekoon taas. Olen ymmärtänyt niin, että olet aika paljon Luonnonhelmassa viettänyt aikaa niinku tapoihisi kuuluu. No kyllä, ja Hamehelmassa välillä. On meikäläinen yli 40, niin aina menee välillä vähän ohi nää jutut Akiltakin, mutta täytyy kysyä kotona, mitä se tarkoittaa. Tässä onkin varmasti tavoitteista jo puhuttu valmentajan kanssa ja puhuttu suunnitelmista tulevaa olympiavuotta kohden. Miltä se vaikuttaa? Ensin terveys, kysytään se ensin. No, terveys on ihan hyvä, että pystyy niinku aloittamaan täysin terveenä. Maanantaina aloitellaan, että siinä on pitkä rankka talvi ja toivottavasti pysyy terveenä sekä talve että kesä. On sitten siellä olympiakisoissa niinku täysissä iskussa. Aiotko leireillä ulkomailla? No kahden viikon reissu, että ei muuta. Mikä Saki sinusta tekee maailman parhaan keihään heittäjän? Hyvä kysymys. Varmaan siinä monta tekijää. Tietysti taustajoukot on tärkeitä ja haluaisin kiittää vaimoani Maria. Ja sitten valmentajani Jarmoa, sitten manageri Harri Halmetta ja niin edespäin, että se vaan on ehkä pikkusen onneakin tarvitaan joskus. Uskaltaako tähän sanoa tällaisen maalikon mielipiteen, että sä oot kunnon suomalainen jätkä? Se tekee susta kovan kunnin. Joo. Jarmo, sama kysymys sinulle. Eli milläs tästä kaverista on tehty maailmanmestari? No varmaan ehkä Akin nuoruuden semmoinen into liikkua yleensä on ehkä se tärkein, että hän on tykännyt liikkua luonnostaan hirveän paljon. Ja sitten meillä on sattunut oikeastaan hirveän hyvä tuuri, että meillä on ollut hirveän hyvät taustajoukot siinä meidän touhussa mukana, että Kari Ihalainen, Mauri Auvinen, Into Turvonen ja kumppanit on kyllä neuvonnut siinä, mitä itse on tiedetty mistä, että meillä on ollut aika hyvä tuuri, sanotaan näin. Kun sinun tähdään kisoissa ja TV-ruudussa on totuttu näkemään aina, että elät mukana siinä heittämisessä. Heitätkö itse samaan aikaan kuin Aki heittää? No en varmaan, kun en osaa heittää, mutta mutta kyllä siellä tulee elettyä aika tiukkaan mukana, että kyllä se pulssi varmaan lyö 200 aika lähellä. Kaikki tämä yleisurheiluväki täällä laivalla ja koko Suomessa haluaa tietää, että onko tässä vieressä myöskin potentiaalinen olympiavoittaja vuonna 2000. No kyllä, ainakin erittäin hyvät mahdollisuudet on, että jos mitalli pystyy heittämään, niin se on tosi hieno juttu. Ja perässä tulee kovia kavereita, Haatainen ja Räsänen ja kumppanit, että kyllä siinä Parvisenkin poika joutuu tiukilla olemaan ainakin. Ja se on ihan oikein, että joutuu olemaan. Vielä kerran tälle hienolle joukolle raivoisat aplodit.